morjesta vaan, meikäläinen olisi Viol, ja tällä kertaa oltaisiin uuden pelivideon parissa ja pelaamaan Minecraft, kuten varmaan hyvinkin näette. Uuden, tarkoitin kyllä sanoakin, ensimmäisen, koska... Tuo ei kuulu tuo. Koska oltaisiin täällä meidän uudella kanavallamme, joten niin. Täällä ei ole ihan vielä kaikki asetukset kunnossa ja tuo otetaan tuosta ja näin. Ja nyt ei pitäisi olla P-mykistä mikkinappäin. Toivotaan. Ja painetaan P nyt. Ei mykistä nyt mikkiä, kuten varmaan huomaatte, että kuulette minun ääneni. Ja täällä pistetään seediksi V1J0L. Se on meidän seedimme. Ja otetaan tuo... tuo piti pistää. No kyllä mä noin pistän päälle, mutta mä en tuu käyttämään niitä. Näin. Joten hei, nyt toivotaan parasta, että saadaan mahdollisimman hyvä maailma ja noin, nyt lähtee. Näin tästä odotellaan, että se valmistuu. Jos se menee kauan, niin mä tuun napsasemaan sen tuosta poikki. Ja sillä se hienosti. Jos tässä ei mene kauan, niin sitten mä vaan höpöttelen. Toivottavasti tässä ei hirveän kauan menisi. Ei tässä hirveän kauan mene, onneksi. Jaha, ja näköjään laki eka heti alussa. Ai niin, mä otin ton bonus chestin ihan vaan varalta, koska mulla on ollut huonoa tuuria näiden mappien suhteen. Ja eipä tämä nyttenkään mikään erikoinen mappi ole, mutta onneksi tuolla on tuota puuta. Ja lähdetäänhän pelaamaan. Hyvät työkalut saatiin heti alusta. Ja tehdään tästä achievementti. Huijataan meille achievementti. Tämä achievementin kai saa tälleensä. Ei saanut. Harmi. Mitäs achievementteja täällä on? Tsikataan, mä en enää edes muista näitä. Time to strike, time to farm, time to mine. Okei. Ei tarvinnut kädellä paukuttaa. Se on ihan mukava. Ja grafiikat on fastillä, koska fansilla FPS laskee niin alas, että kuvatessa, että ei pysty pelata. Ja kokeillaanpas tehdä tämmönen pieni säätö. Pistetään tuohon. Distance 8 ja F3A. Näin, eli laitetaan chunkit uusiksi ja... No eipä tämä sen huonommin pyöri. Otetaanhan tästä vähän sieniä. Jos siis saadaan sieniä. Näin, tuli ihan sieltä yksi sieni. Enempäämpä mä en tarvi edes. Ja nyt tehdään tämmönen hieno achievementti nimeltään. Eipäs tehdä vielä. Näin. Tehtiin tommosia pikkutaikoja. Voitais tehdä ihan vaan tälleensä, koska parempilaatuista videoa saadaan. Kyllä mä siis ilman rekordia pystyn käyttämään farria. Että se on joku, että mulla varmaan OBS-asetukset kusee jotainkin, että vievät FPS ihan hirveesti. Ja tossa on tyyli, miten kannattaa PvP-täkit PvP:ssä. Koska kun käytät soppaa, niin siksi. Ja nyt voitaisiin lähteä tuonne vuoren päälle ylös seikkailemaan. Näin. Näin, koalia löytyy. Näyttää hyvälle. Pääsin melkein hyvin parkkoorattua, mutta hypittyä tänne vuoren päälle ja sitten tuohon yhteen pikkusen töyssyyn hyppään, sillä sitä en pääse yli. Facepalm. No tämmöstä on pelailua vähän se. Niin, ja siitä kun pelailen ilman kuvausta, niin kun pelailen, niin mulla on niinku maankin alla yli 200 fps, render distance 8 ja Optifine.
ja tälleensä. Niin kyllä tää on vähän erilaista pelata sitten tällä Render Distance 6 ja FPS 40. Sanokaa muuten, pitäisikö ruveta kuvaamaan 50 fps-videoita? Miksi aina tehdä 60 fps, kun se 50 fps ei oikein eroa melkein yhtään siitä? Niin. Kertokaa mulle kumpaan tyylisiä videoita haluatte nähdä, että 60 fps lagivalla vai 50 fps paremmin pyörivällä. Että sanokaa siitä. Mä mieluummin itse ehkä tekisin sen 50 fps-videoita. Niin, ja sitten mulla oli joku toinenkin juttu. Niin joo, se, että tässä heti alkuun parin minuutin päästä alusta sanon, että ehdotelkaa näiden videoiden pituuksia, sillä nyt tätä on kuvattu 6 minuuttia, että onko puoli tuntia Okei, mä en tiedä mikä tässä nyt kusee. Musta tuntuu siltä, että shadersit on nyt kuseemassa. Off. Ne pitäis kyllä olla offilla, että joo, nyt tää mennäs jäätyä niin sanotustikin. Mut mä haluan ne offille, koska se syö liikaa tehoja. Paitsi tuonkin voisi laittaa off. Ja toimisitko tortsi vielä? Nää tortsit ei taho toimia. Selvä. No, lagi. Mikä lagi? Oh, come on. Ja kato, tehdään taikoja. Okei, se on aika iso lagi. Eikä löydy oikeesti yhtään rautaa. Ei mun tällä luolassa oikeastaan muu kiinnosta kuin rauta. Koska en näe ideaa hakata muuta. Menee pikkeä ja menee aika ja menee moti. Ja mä oon itekin vähän pitkästynyt tähän mun Let's Playhin, mutta mä oon miettinyt, että mä en taida vetää tätä ihan normilla tyylillä, että oisko joku, että vaikka en saisi käyttää kun yhtä Source blokkia, eli bukettia en saisi laittaa mukana, että ainut mitä saisi tehdä buketilla on, että siirtää sitä Source blokkia ja sitten korjata järvet, jos niihin tulee jotain ongelmia. Että pistäkää siitäkin sinne kommentteihin, että haluatteko te silleen sen vai pelataanko ihan vaan, että bukettia saa käyttää normaalisti. Niin, luultavasti tuonne tulen tekemään mun kämpän. Mulla on 2 tommosta. Nää mä voin mennä tätä vetiputoutta pitkin. No, fail. Work. Please. Nyt mä puolusukellan tässä. No! Näin. Kiitos. Work. Please work. Don't kill me. Why you want to kill me? Excuse me, water. Tai sorry. Sorry. Ehkä enemmänkin pitäisi sanoa, kun tuhosin vesisource-blokin. Ja mä en tiedä minkä takia mä haluan just tänne kärkeen tehdä mun kämppäni, mutta kun täällä on lampaita, siksi mä haluan tehdä tänne. Jaha, ja täällä on joku iso luola. Okei, otetaan vaan tällaisia. Kritit! Oi, yhdellä tappo. Ja, kato, kun nää tappaa 2, koska... No. Mene! Älä sitten. Jee, sekin tappu 1. Hehe, minulla on hauskaa.
meni motiin. Siis come on, miten mä voin onnistua? Otapas, jos oli jossain tuolta luulosta sinne sattus päästä. Uutus on skeletoneja. Ja mikähän difficulty mulla on? Normal. Okei, sillä mä pärjään. Oh shit. Tule tänne. Tule. En mä uskalla mennä tuonne. Mitähän mä löydän ne kamat? Mulla ei oo kovin kauan varmaan enää aikaa. Ja jos ne kamat korruptoituu, niin ripperiin nostamaan maailma. Mä teen vaan suoraan uuden. Koska kenellä riittää motia heti alussa kuolla ja menettää kamaansa. Ainakaan ei minulla. Koska mulla oli jo pitkää harkihtamista, että aloitanko koko uutta Let's Play-sarjaa. Mulla on niinku control pohjassa. Ja I die for hunger. Nyt pitää vähän optifainata, että miten tonne pääsee. Taktikoimalla ainakin. Pitää olla varuillansa. Hui. Seuraavaksi katsotaan mitä puuttuu. Ei taida kuule mitään puuttua. Näin. Sitten vaan takas tonne. Ja mitähän täältä pääsisi pois? Ei mitenkään. Ok. Okidoki. Menee motiin tämmösiin kuoppiin. Okei, mennään näillä. Hyvä, ettei kamat korruptoitunut, niin tulee vähän pitempi sarja tästäkin kuin yhden jakson. Se on tuolla se muu. Növhome. Nöhome. Tänne kärkeen. Ei kun nyt mä sain idiksen. Ei se oo täällä. Missä se kärki on? Where is my new home spot? Homebot. Mä sain ideaa, mut kun mä en kerro sitä ennen kuin mä löydän sen mun kämpän paikan. Täällä on jo mobeja joutuu antamaan niille turpaan. Onneksi toi Creeper ei huomannut. No. Paraskin puhuja. Ouch, ikävät boostit sain. Box. Vittu mitään rölläystä. Missä hitossa se kärki on? No, mä en löydä sitä enää. How that is possible? Se on tossa. Tossa toi kärki on, nyt se löytyy. Mä kävin tästä päältä kahtomassa, että joo, tää näyttää ihan normilta alastuloreitiltä. Mä näen koko ajan ton Endermanin. Nyt minä oon rip. Mä taidan tehdä nää mitään semmosia tee. Äkkiä tänne, äkkiä. Now I scared so much. Ehkä se ei tule ja mä pääsen nukkumaan.
Toivottavasti se ei tule. Nyt katsotaan kauan, kun tässä ollaan kuvailtu. 15 min. Näin. Nyt aamu sopivasti, että voisin uskaltaa jopa sanoa, että hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Minun nimeni oli Viol. Ja hei, minun nimeni oli Viol ja minä olen Viol. Joten se olisi moi moi ja moi.